Koko jutun maagisuushan piilee siinä, onko kyse siitä tarinasta vai miten se tarina kerrotaan. Eli it's not so easy. Kaikki tuparit tuntee tämän tyypin. Mä ajattelin tehdä itse vähän samantapaisen videon. Toisaalta mä pidän mun elämän niin mielenkiintoisena, että pitäisi jotain vlogia. Siis kaikilla on ihan normi päiväaskareet, mitä niitä tänne tubettamaan. Hän on tosi sitä mieltä, että kamera pitäisi olla paikallaan. Silloin paljon tämmöisiä hienoja maisemia. Sitten silloin tää tekniikka, että paikka muuttuu aika nopeasti. Tai sitten se tulee jostain pitkällä tämän kameran luokse, niin kuin tälle esimerkiksi. Sitten jos on vakaa käsi, voi kokeilla tämmöistäkin kuvailua, ettei kamera heilu liikaa, koska heiluva kamera on työlästä katsoa. Hyvässä tarinassa on alku, keskikohta ja loppu. Sitten on yksi hyvä juttu pitää mielessä, mitä Kase painottaa. Pitää omaksua oma tyyli. Eli jos jäljittelee ja apinoi muita, niin siinä ei pääse kovin pitkälle. Se on hyvä pitää mielessä. Voisi miettiä sitä, että mikä on se balanssi. Kuva kertoo jotain ja sitten suu kertoo jotain, että onko se vaikka esimerkiksi tämä vai jotain muuta. Itse asiassa nämä käsinkirjoitetut laput on aika tehokkaita. Ensi kertaa, moi moi!